Morjesta taas. Toinen viikko takana ja nyt kolmas viikko alkamassa tätä 12 viikon ohjelmaa. Ja mulla on tuossa tulossa muutama näyte eilisiltaisesta toiminnallisen vatsatreenin liikkeistä. Saatte vähän nauraa, kun lihava kankea mies yrittää tehdä liikkeitä. Mutta sitä ennen muutama ajatus tästä treenaamisesta ja ylipäätään tällaisesta tästä niin kuin hyvinvointiasioista. Tuossa perjantaina törmäsin kaupassa isoon lööppiin, missä luki, että iltapäivälehtien lööppiin, missä luki, että noin 450 äijät ryntää lääkärin pakeille, nyt kun oli näitä erittäin surullisia, yllättäviä kuolemantapauksia, muutamakin kappale tässä tämän vuoden aikana. Niin se on hyvä, että saadaan edes tätä kautta miehet liikkeelle ja tarkistamaan, että mikä on siellä kropassa tilanne. Mutta sen lääkärin käynnin jälkeen, niin siinä kannattaa varmaan miettiä myöskin sitä, että mikä on se oma elämän tyyli tällä hetkellä. Mä oon yrittäjävuosien aikana järjestänyt aika monta erilaista hyvinvointiprojektia yrityksille ensisijaisesti. Ja muistan yhden keissin, missä yhden tällaisen perinteisen ison suomalaisen yrityksen tuotannon puolen äijiä aktivoitiin vuoden mittaiseen hyvinvointiohjelmaan. Ja vaikka kuinka paljon me puhuttiin siitä, että varsinkin jos taustalla on niin kuin pitkää passiivista elämää, että autetaan rauhallisesti pienillä askeleilla, otetaan vaikka se ihan se kevyt kävelylenkki siihen ekana siihen ohjelmaan ja vähän lisää vettä, esimerkiksi lasillinen, tuopillinen vettä aamulla, niin silti sieltä aina tulee sillä varmaan onko se suomalaisten miesten erityispiirre vai onko se sitten ihan kaikkien miesten piirre, mutta varsinkin jos siellä taustalla on jotain vanhaa urheiluuraa jostain 15-20-vuotiaasta ajoista ja nyt ollaan vähän yli 50 ja pelästytään jostain ja halutaan lähteä itsemme kuntoon, niin tässäkin kyseisessä yrityskeississä niin mulle tuli sinne tämmöiseen kevyeseen kuntotestiin tuli muutamakin äijä sillä lailla, että tehtiin 30 sekunnin kyykkytesti, niin he veti sen niin lujaa, että yhdelläkin kaverilla sen 30 sekunnin jälkeen meni jalat niin kramppiin, että tipahti lattialle. Niin siinä tulee sellainen ajatus, että kannattaisiko nyt aloittaa vähän todellakin rauhallisemmin ja lähteä muuttamaan sitä omaa hyvinvointia niin kuin pidemmässä juoksussa. Ei vaan sitä, että tehdään joku 4 viikon hirveä haaste tai ja punneretaan sikana ja yritetään laihduttaa 10 kiloa ja käydään joka päivä kuntosalilla, ruvetaan puputtaan sitä salaattia ihan järkyttäviä määriä. Ei sellaiset muutokset, ne ei vaan kestä. Ja itse asiassa ne tuottaa kroppaa vaan lisää stressiä. Ja se, että me stressataan töissä, monet istuu pitkään. Jos ollaan tuotannon töissä, me tehdään yksipuolisia liikkeitä, meillä on kroppa jumissa koko ajan. Niin sinne pitää löytää jatkuvasti hyvää vastapainoa. Ei se, että 8 tunnin työvuoron tai 10 tunnin toimistolla istumisen jälkeen lähdetään 2 tuntia vääntämään isoja rautoja salille tai hirveällä kiireellä johonkin bodypumppiin tai mitä nyt onkaan se, että saadaan vaan lisää. Saadaan hyvä mieli itselle, että ollaan tehty jotain, mutta sitten toisaalta ja toisaalta päässä me itse asiassa lisätään vaan kroppaan stressiä. Paikat on entistä enemmän jumissa, happi ei kulje, et alkaa niin sanotusti vituttaan, kun ei synny tuloksia, me odotetaan muutosta kauhean nopealla tahdilla. Niin tässä on se, että nyt kun näitä on jo pitkään miettinyt ja yrittänyt itsekin jollakin tasolla toteuttaa sitä, että tehdään päivittäin, pidetään aktiivista elämäntyyliä yllä. Ja vaikka mullakin on ollut se, että mä uskoisin, että aika hyvin askin niin kuin ymmärrän asiat, mutta niin kuin tuossa ensimmäisissä videoissa ja alkutesteissä kerroin, niin ei sitä näköjään osannut toteuttaa mitenkään kunnolla. Ja kun ikää rupeaa tosiaan olemaan se 44 tänä vuonna mittariin, niin toi kroppa ei vaan kestä sitä treeniä sillä lailla kuin aikaisemmin. Ja sitten kun kuitenkin joutuu istumaan hyvin paljon päivittäin itsekin, niin siihen työpäivään pitää saada liikettä. No nyt sitten, minkä takia tällainen alustus tähän, niin tämä 12 viikon Natural Bootcamp-ohjelma, minkä Harri Jukka on luonut, niin tämä on nyt niin kuin jo tässä kahden
runsaan kahden ekan viikon aikana, mulla meni, alussa meni vähän harjoittelua, mutta kaksi kunnon viikkoa takana, niin tuo, on osoittanut sen, että tuo, nyt odottaa niitä treenejä, niitä on kiva aloittaa, ja vaikka tekisikin jotain muuta treeniä kuin tätä, niin ottaa se 5 minuutin, 10 minuutin niin kuin alkulämmittely, kropan avaaminen näillä Natural Bootcamp-toiminnalliseen vatsatreeniin liikkeillä, niin tuo, se mitä tähän mennessä on tullut, niin mä tuossa laitoinkin Jukallekin viestiä, että olisi hyvä, kun pystyisi näyttämään videolla jotenkin, että miten eriltä nyt tällä hetkellä tuolla Lantion seudulla tuntuu. Eli siis se, että mä sanon, että mulla on SI-nivelet koko ajan lukossa, ne jämähtää tuolla takaa, sitten mulla vetää takareidet jumiin, lantio kippaa taaksepäin, ja jos siinä kohtaa yrittää juosta, niin se on ihan täysin mahdotonta. Nyt tuntuu siltä, että lantio on paremmassa asennossa, tekee mieli lähteä juokseen heti, kun noin jäät lähtee tuolta tieltä pois. Ei vitti lähteä liukastelemaan sinne, mutta tekemiin lähtee tekemään kaikkea enemmän. Ja se on ihan hyvä merkki, että kevät tulee, niin alkaa olemaan niin kuin intohimoa tälle tekemiselle. Toisaalta nämä treenit on semmoisia kevyitä, hyvää vastapainoa sille, esimerkiksi vaikka nyt otetaan tuotannon työntekijöitä, niin nämä olisivat ihan ehdottomia monipuolisuudessaan nämä Natural Bootcampin ohjelmassa mukana olevat treenit. Siis saada kropalle liikkuvuutta, tasapainoa, toimintakykyä, toimistotyöntekijöille, jotka istuu paljon, niin aivan ehdottomia. Näitä pystyy tekemään päivän aikana työpaikalla. Työkaverit voi ehkä vähän ihmetellä, jos sä hyppäät sitä lattialle selällä ja sä rupeat tekemään sitä lonkan nostoliikettä, mitä tuossa muutama video sitten käytiin läpi. Jukka on listannut tai nimennyt sen maailman parhaaksi liikkeeksi. Niin sillä, että nyt vaikka lähtisi tähän ohjelmaan mukaan, sä oppisit niitä liikkeitä, vaikka nyt olisi sellainen tilanne, että sä tekisikään sitä 12 viikkoa. Niin sä opit sitä sellaisia liikkeitä, kun sä otat ne mukaan siihen sun päivittäiseen rutiiniin, niin siitä on väistämättäkin ihan jumalattomasti hyötyä. Saadaan noita ketjuja auki eri suuntaan ja liikkuvuus tuntuu, olo tuntuu paljon kevyemmältä. Ei tarvitse stressata niin paljon. Et se on nyt toi, että palataan tuohon alkujuttuun, että miehet karkaa lääkärille tuo tarkistuttamaan, että onko he siinä kunnossa, että onko nuo päivät jo luetut 4-50-vuotiaana, niin kevennetään sitä liikkumista, monipuolistetaan sitä, annetaan keholle niin kuin tilaa toimia, happi kulkee paremmin, syödään, muutetaan vähän, otetaan se jauhomakkara pois, jätetään ne oluet joka toinen päivä väliin. Otetaan hyviä asioita, lisätään siihen omaa ravintoon. Se jauhomakkarankin voi muuttaa A-luokan makkaraksi, siitä pikkuhiljaa mennä vaikka kunnon lihaan, A-luokan lihaan, mitä sitten kaikkea onkaan siinä laadun parantamisessa. Lisää nestettä kroppaa, vihreitä, erivärisiä kasviksia, pikkasen lisätään siihen lautaselle. Niin se alkaa se kroppa toimii paremmin ja ehkä ne päivät ei olekaan sitten ihan heti vielä luetut. Alkaa nämä tietyt mittarit tuolla kropassa menee oikeaan suuntaan niin sanotusti. Mutta se tällaisesta puheesta, jatketaan näistä sitten vielä myöhemmin ja katsotaan, mitä tuossa niin kuin omaan toimintakykyyn tulee lisää, kun rupeaa pääsee tuonne lenkille. Se, mitä kun noita omia videoita katselee, niin täytyy kyllä tosiaan vähän lenkille päästä enemmän, että siinä niin kuin, vaikka kuinka yrittäisi vetää vattaa sisään, niin näköjään se aikamoinen pömppö rupeaa niin kuin olemaan siinä keskivartalon kohdalla, että sitä saisi vähän keventää tuonne kesään mennessä. Mutta otetaan seuraavaksi pari noita toiminnallisen vatsatreenin liikkeitä tähän väliin, ja mä vähän selostan siinä päällä, ja palataan sitten loppuun vielä pikku loppukateetti, miten tämä tulevan viikon treenit menee. No niin, tässä vähän ylösnousua. Kai näkee, että yrittää vetää vattan sisään, mutta heti kun lähtee nousemaan, niin siellähän se kumpu pullottaa. Mutta pääasiassa, että pääsee sentään niin kuin ylös tuolta. Tämä on kyllä käsittämättömän hyvä liike tuo tehdä. Jalkojen lasku. Tärkeää, että se selkä on siellä lattiassa koko ajan, ettei pääse notkolle. Ja yrittää vetää sitä vattaa sisään, niin kuin tuossa näkyy, että vähän yritetään puristaa. Mutta kyllä sitä pitoa pitää olla enemmän. Tämä on hauska. Yritätte pyörähtää tuo. Kokeilkaas toi kaikkea. Ja haastan teidät menemään tuonne ees taas. Ehkä tollain pääsee, mutta takaisinpäin niin ei tollainen tankkiin sitä pääse kunnolla näköjään tässä vaiheessa. Vatsapuristus ihan ok, vatta menee sisään, puristaa hyvin sieltä ja tällä saa tehtyä tosi hyvän puristuksen, eli tekoon vaan. No niin, siinä oli liikkeitä vähän eilisillalta ja
niin kuin huomasitte, niin toi, erityisesti toi pyörähdys tuossa silmäkulta, jalat kädet ylhäällä, ja sitten että polvet ja kyynärpäät ei koskisi maahan, niin tuo, ei se tällaista tankilta ainakaan vielä onnistuttua mitenkään, että sitä täytyy treenata. Ja se on aika hyvä mittari kanssa tuo, tehdä sitten, että se saisi tehtyä kunnolla. Ja muutenkin nuo toiminnallisen vastatreenin liikkeet, niin toi heti, aina kun tuon aktivoinnin on nyt tehnyt, se tuntuu, että tulisi liikkuvuutta heti lisää. Ja se liikkuvuustreeninkin on itse asiassa kiva tehdä siihen päälle, kun sitä pääsee paremmin taivuttaa itseensä eteenpäin ja eri suuntiin. Mutta tällä viikolla, viikko numero 3, rupean katsomaan noita Jukan laittamia liikkeitä, toiminnallista vastatreeniä eteenpäin. Yritän saada treenit sijoitettua niin kuin kunnon treenit huomiselle ja sitten tuonne torstaille ja viikonlopulle ja sitten joka päivä jotain pientä siinä, niin katsotaan, että saadaan sieltä taas sitten vähän noita videotervehdyksiä ulos. Mutta hei, hyvää viikkoa kaikille ja lähdetään laittamaan sitä kroppaa taas pikkasen toimintakykyisemmäksi. Se on edelleen.